Potilashuoneeseen saapuessaan hoitajat desinfioivat kätensä ja esittelevät itsensä potilaalle. Tämän jälkeen katetroiva hoitaja tunnistaa potilaan kahta tapaa käyttäen. Potilasta pyydetään kertomaan nimensä ja henkilötunnuksensa, ja lisäksi näiden oikeellisuus tarkistetaan rannekkeesta. Katetroiva hoitaja kertoo potilaalle, miksi toimenpide tehdään. Tässä tapauksessa potilaalla on kestokatetrointia vaativa virtsaumpi. Tämän jälkeen potilaalta kysytään, onko hänellä allergioita ja onko hän suostuvainen toimenpiteeseen. Toimenpidettä ennen ja toimenpiteen aikana hoitaja pitää potilaan ajan tasalla toimenpiteen kulusta. Toimenpiteen selittämisen ja potilaan tunnistamisen jälkeen hoitajat varmistavat, että potilas on tehnyt alapesut. Näin minimoidaan infektioriski. Tässä tapauksessa potilas on tehnyt alapesut ja katetroiva hoitaja voi siirtyä desinfioimaan kätensä ja asettelemaan välineitä apupöydälle. Katetroiva hoitaja aloittaa apupöydän valmistelun ottamalla katetripakkauksen ja katsomalla siitä tarvittavan ballongin täyttönesteen määrän. Tämän jälkeen hän vetää tässä tapauksessa 10 ml keittosuolaliuosta 10 ml ruiskuun ja asettaa ruiskun apupöydän alatasolle. Hoitaja jatkaa asettelemalla loput ei-steriilit tarvikkeet apupöydän alatasolle. Näitä ovat saniteettisuoja, tehdaspuhtaat suojakäsineet, keittosuolaliuos puuduteaineet ihoteippi ja virtsankeräyspussi. Katetrointisetti nostetaan pöydän ylätasolle. Huoneeseen palatessaan katetroiva hoitaja desinfioi kätensä. Tämän jälkeen hän avaa apupöydän ylätasolle steriilisti katetrointisetin, jossa on kaarimalja, halkioliina, liuoskuppi, pesusykeröt, harsotaitokset ja pihdit sekä steriilit suojakäsineet. Katetrointisetistä katetroiva hoitaja siirtää ensin suojakäsineet pois tieltä, jonka jälkeen hän kaataa pesusykeröitä sisältävään liuoskuppiin keittosuolaliuosta. Katetroiva hoitaja desinfioi kätensä ja pukee katetrointisetissä olleet steriilit suojakäsineet. Avustava hoitaja vetää sermit potilaan intimiteetin suojaamiseksi vuoden ympärille. Hoitaja varmistaa, että potilas on hyvässä katetrointiasennossa selällään ja että vuoteen säädöissä on huomioitu hoitajan ergonomia.
Avustava hoitaja hakee teipin, virtsan keräyspussin ja pallongin täyttöruiskun. Tämän jälkeen avustava hoitaja desinfioi kätensä, pukee tehdaspuhtaat käsineet ja avustaa potilasta housujen riisumisessa. Saniteettisuoja asetetaan jalkojen väliin suojaamaan vuodetta. Hän kiinnittää virtsankeräyspussin valmiiksi sängyn laitaan. Katetroiva hoitaja suojaa toimenpidealueen steriilillä halkioliinalla. Halkioliinaa laitettaessa katetroiva hoitaja välttää hanskojen kontaminoitumista. Tarvittaessa avustava hoitaja voi avustaa tässä tilanteessa nostamalla penistä ylöspäin pois halkioliinan tieltä. Kun halkioliina on paikoillaan, katetroiva hoitaja nostaa sen päälle kaarimaljan ja liuuskupin, jossa on aiemmin kostutetut pesusykeröt. Tämän jälkeen avustava hoitaja ojentaa katetroivalle hoitajalle kaksiosaiset puuduteruiskut. Ja katetrin, jotka katetroiva hoitaja nostaa halkioliinan päälle. Kun valmistelut on tehty, aloitetaan pesut. Samalla selostaan potilaalle tekemisiään, katetroiva hoitaja tarttuu potilaan peniksestä kiinni, vetää samalla esinahan taakse ja nostaa peniksen 90 asteen kulmaan. Katetroiva hoitaja pesee peniksen kauttaaltaan pyörivin liikkeen virtsaputken suulta lähtien. Hän vaihtaa pesusykeröä jokaisen liikkeen jälkeen ja tekee viimeisen vedon virtsaputken suulta. Hän tiputtaa jokaisen käytetyn pesusykerön suoraan roskikseen ilman, että kuljettaa pesusykeröitä puhdaiden sykeröiden yli. Katetroiva hoitaja ei irrota otetta peniksestä pesujen tai katetronin aikana. Katetroiva hoitaja ruiskuttaa puudutekeeliä ensin katetrin päähän ja sitten potilaan virtsaputkeen. Puudutekeelin annetaan vaikuttaa parin minuutin ajan virtsaputkessa ennen katetrin laittoa. Potilaalle on hyvä kertoa, että puudeteaine voi tuntua hieman viileältä. Tämän jälkeen katetroiva hoitaja ottaa pihdit ja tarttuu niillä läheltä katetrin kärkeä. Kun katetroiva hoitaja aloittaa katetrin asettamisen, on samalla hyvä kertoa potilaalle, että se saattaa tuntua hieman epämukavalta. Katetroiva hoitaja vie katetrin rakkoon kaksivaiheisella tekniikalla, eli vaihtamalla peniksen asentoa pystyasennosta varpaisiin päin katetrin ollessa eturauhasen kohdalla. Tällä tavoin katetri saadaan sujuvasti eturauhasen ohi. Katetroiva hoitaja tarkkailee samalla potilaan reaktiota. Mikäli katetrointi aiheuttaa kipua, tulee toimenpide lopettaa välittömästi. Jos katetrista ei ala heti tulla virtsaa, potilasta kehotetaan yskäisemään, ponnistamaan ja vatsaa painetaan hellästi virtsarakon päältä. Kun virtsaa alkaa tulla, katetroiva hoitaja sulkee katetrin pihdeillä puristaen ja työntää katetria samalla hiukan pidemmälle. Näin varmistutaan siitä, että pallonkin on virtsarakossa eikä virtsaputkessa.
Tämän jälkeen avustava hoitaja yhdistää katetrin virtsankeräyspussiin. Kun virtsankeräyspussi on yhdistetty katetriin, voi katetroiva hoitaja avata pihdit, pitää niillä kuitenkin vielä katetria paikoillaan. Seuraavaksi avustava hoitaja täyttää pallonkin sen täyttökanavasta. Hän seuraa samalla potilaan reaktioita. Jos potilas tuntee kipua, tulee pallonkin täyttö lopettaa ja pallonkin tyhjentää, sillä pallonkin on todennäköisesti virtsaputkessa. Tässä tilanteessa potilas ei tunne kipua ja pallonkin voidaan täyttää loppuun. Katetroiva hoitaja vetää katetria hellästi hiukan ulospäin varmistaen, että katetri on hyvin paikoillaan. Tämän jälkeen hän pyyhkäisee virtsaputken suun kuivalla harsotaitoksella ja vetää esinahan paikoilleen, jotta se ei kuroudu. Kun katetri on paikoillaan, avustava hoitaja kiinnittää katetrin teipillä vatsanpeitteisiin kaarevasti kohti reittä. Hyvällä kiinnityksellä vältetään virtsaputken suun vauriot. Tässä vaiheessa varmistetaan vielä, että virtsankeräyspussi on rakon tason alapuolella, jolloin vältetään takaisin virtaus, joka saattaa lisätä infektioriskiä. Avustava hoitaja auttaa potilaalle housut jalkaan, riisuu käsineet ja desinfioi kädet. Tämän jälkeen hän auttaa potilaan hänen haluamansa asentoon, tässä tapauksessa puoliistuvaan asentoon selälleen. Toimenpiteen jälkeen potilaalle ohjeistetaan katetrin kanssa toimiminen. Potilaskertomukseen kirjataan katetrin tyyppi, katetrin koko, pallongin täyttöneste ja sen määrä, katetrin eränumero, katetrin viimeinen käyttöpäivä tai käytön tarpeen arviointipäivä, katetrin asetuspäivä, syy katetrointiin tai sen vaihtoon, potilaan reagointi katetrointiin, ongelmat katetrin asetuksen aikana, katetroidun virtsankuvaus, mahdollisesti otettu näyte ja katetrin asettajan nimi. Potilashuoneeseen saapuessaan hoitajat desinfioivat kätensä ja esittelevät itsensä potilaalle. Tämän jälkeen katetroiva hoitaja tunnistaa potilaan kahta tapaa käyttäen. Potilasta pyydetään kertomaan nimensä ja henkilötunnuksensa, ja lisäksi näiden oikeellisuus tarkistetaan rannekkeesta. Katetroiva hoitaja kertoo potilaalle, miksi toimenpide tehdään. Tässä tapauksessa potilas on lähdössä leikkaukseen. Tämän jälkeen potilaalta kysytään, onko hänellä allergioita ja onko hän suostuvainen toimenpiteeseen. Toimenpidettä ennen ja toimenpiteen aikana hoitaja pitää potilaan ajantasalla toimenpiteen kulusta. Toimenpiteen selittämisen ja potilaan tunnistamisen jälkeen hoitajat varmistavat, että potilas on tehnyt alapesut. Näin minimoidaan infektioriski. Tässä tapauksessa potilas on tehnyt alapesut ja katetroiva hoitaja voi siirtyä desinfioimaan kätensä ja asettelemaan välineitä apupöydälle. Katetroiva hoitaja aloittaa apupöydän valmistelun ottamalla katetripakkauksen ja katsomalla sitä tarvittavan ballongin täyttönesteen määrän. Tämän jälkeen hän vetää tässä tapauksessa 5 ml keittosuolaliuosta 10 ml ruiskuun ja asettaa ruiskun apupöydän alatasolle. Hoitaja jatkaa asettelemalla loput ei-steriilit tarvikkeet apupöydän alatasolle. Näitä ovat keittosuolaliuos, puuduteaine, tehdaspuhtaat käsineet saniteettisuoja virtsankeräyspussi ja ihoteippi. Katetrointisetti nostetaan pöydän ylätasolle. Huoneeseen palatessaan katetroiva hoitaja desinfioi kätensä
ja avaa apupöydän ylätasolle steriilisti katetrantisetin, jossa on kaarimalja, halkioliina, liuoskuppi, pesusykeröt, harsotaitokset ja pihdit sekä steriilit suojakäsineet. Katetrantisetistä katetroivahoitaja siirtää ensin suojakäsineet pois tieltä, jonka jälkeen hän kaataa pesusykeröitä sisältävään liuoskuppiin keittosulaliuosta. Katetroivahoitaja desinfioi kätensä ja pukee katetrantisetissä olleet steriilit suojakäsineet. Avustava hoitaja vetää sermit potilaan intimiteetin suojaamiseksi vuoteen ympärille. Hän varmistaa, että potilas on hyvässä katetrointiasennossa selällään ja että vuoteen säädöissä on huomioitu hoitajien ergonomia. Avustava hoitaja hakee teipin, virtsankeräyspussin ja ballongin täyttöruiskun. Hän kiinnittää virtsankeräyspussin valmiiksi sängyn laitaan. Tämän jälkeen avustava hoitaja desinfioi kätensä, pukee tehdaspuhtaat käsineet potilaan jalat autetaan koukkuun ja niitä levitetään hieman. Saniteettisuoja asetetaan jalkojen väliin suojaamaan vuodetta. Katetraivohoitaja suojaa toimenpidealueen steriilillä halkioliinalla. Halkioliinaa laitettaessa katetraivohoitaja välttää hanskojen kontaminoitumista. Tarvittaessa avustava hoitaja voi avustaa tässä tilanteessa nostamalla potilaan takapuolta ylöspäin pois halkioliinan tieltä. Halkioliina asetetaan halkio kohti varpaita. Halkion kohdalta liina taitetaan nipittäin, jotta steriilialue on laajempi. Kun halkioliina on paikoillaan, katetroivahoitaja nostaa sen päälle kaarimaljan ja liuoskupin, jossa on aiemmin kosketut pesusykeröt. Tämän jälkeen avustava hoitaja ojentaa katetroivalle hoitajalle kaksiosaisen puuduteruiskun, ja katetrin, jotka katetroivahoitaja nostaa halkioliinan päälle. Kun valmistelut on tehty, aloitetaan pesut. Samalla selostaan potilaalle tekemisiään. Katetroivahoitaja tarttuu kiinni ulommista häpyhuulista ja levittää niitä, jotta virtsaputken suu paljastuu. Tämän jälkeen hän toteuttaa alapesut. Hoitaja ei irroita otetta häpyhuulista pesujen tai katetroinnin aikana. Katetroiva hoitaja pesee häpyhuulet ja virtsaputken suun ylhäältä alaspäin suuntautuvin vedoin,
Hän vaihtaa pesusykyrää jokaisen vedon jälkeen ja tekee viimeisen vedon virtsaputken suulta. Hän tiputtaa jokaisen käytetyn pesusykerön suoraan roskikseen, ilman että kuljettaa niitä puhtaiden sykeröiden yli. Katetroiva hoitaja ruiskuttaa puudutekieliä ensin katetrin päähän ja sitten potilaan virtsaputkeen. Hän ruiskuttaa puudutekieliä potilaan virtsaputkeen ja antaa sen vaikuttaa pari minuutin ajan ennen katetrin laittoa. Potilaalle on hyvä kertoa, että puudeteaine voi tuntua hieman viileältä. Tämän jälkeen katetroiva hoitaja ottaa pihdit ja tarttuu niille läheltä katetrin kärkeä. Kun katetroiva hoitaja aloittaa katetrin asettamisen, hän kertoo potilaalle, että se saattaa tuntua hieman epämukavalta. Naista katetroidessa katetri ohjataan lievästi yläviistoon. Jos katetri menee emättimeen, jätetään katetri sinne, kunnes katetrointi on tehty loppuun uudella steriilillä katetrilla. Katetrin jättäminen emättimeen helpottaa virtsaputken paikallistamista. Katetroiva hoitaja tarkkailee katetria asettaessaan potilaan reaktiota. Mikäli katetrointi aiheuttaa kipua, tulee toimenpide lopettaa välittömästi. Jos katetrista ei ala heti tulla virtsaa, potilasta kehotetaan yskäisemään, ponnistamaan ja vatsaa painetaan hellästi virtsarakon päältä. Kun virtsaa alkaa tulla, katetroiva hoitaja sulkee katetrin pihdeillä puristaen sitä ja työntää katetria samalla hiukan pidemmälle, jotta varmistutaan, että pallonki on virtsarakossa eikä virtsaputkessa. Tämän jälkeen avustava hoitaja poistaa karan ja yhdistää katetrin virtsankeräyspussiin. Kun virtsankeräyspussi on yhdistetty katetriin, voi katetroiva hoitaja avata pihdit pitäen niillä kuitenkin vielä katetria paikoillaan. Avustava hoitaja täyttää pallongin sen täyttökanavasta, samalla seurataan potilaan reaktiota. Jos potilas tuntee kipua, tulee pallongin täyttö lopettaa ja pallonki tyhjentää, sillä pallonki on todennäköisesti virtsaputkessa. Tässä tilanteessa potilas ei tunne kipua ja katetroiva hoitaja voi jatkaa toimenpidettä. Avustava hoitaja täyttää pallongin loppuun ja sen jälkeen katetroiva hoitaja vetää katetria hellästi hiukan ulospäin varmistaen, että katetri on hyvin kiinni. Tämän jälkeen katetroiva hoitaja pyyhkäisee virtsaputken suun kuivalla harsotaitoksella. Kun katetri on paikoillaan, avustava hoitaja kiinnittää katetrin teipillä reiteen. Hyvällä kiinnityksellä vältetään virtsaputken suun vauriot ja asettamalla virtsankeräyspussit rakon tason alapuolelle vältetään takaisin virtaus, joka saattaa lisätä infektioriskiä. Kun toimenpide on suoritettu ja katetri kiinnitetty, katetroiva hoitaja riisuu käsineensä ja desinfioi kätensä. Avustava hoitaja auttaa potilaalle peiton päälle, jonka jälkeen hän riisuu käsineet ja desinfioi kädet. Potilas autetaan hänen haluamaansa asentoon, tässä tapauksessa puoliistuvaan asentoon selälleen. Toimenpiteen jälkeen tulee potilaalle ohjeistaa katetrin kanssa toimiminen. Potilaskertomukseen kirjataan katetrin tyyppi, katetrin koko, pallongin täyttöneste ja sen määrä, katetrin eränumero, katetrin viimeinen käyttöpäivä tai käytön tarpeen arviointipäivä, katetrin asetuspäivä, syy katetrointiin tai sen vaihtoon, potilaan reagointi katetrointiin, ongelmat katetrin asetuksen aikana, katetroidun virtsan kuvaus, mahdollisesti otettu näyte ja katetrin asettajan nimi. Potilashuoneeseen saapuessaan hoitaja desinfioi kätensä ja esittelee itsensä potilaalle. Tämän jälkeen hoitaja tunnistaa potilaan kahta tapaa käyttäen. Potilasta pyydetään kertomaan nimensä ja henkilötunnuksensa ja lisäksi näiden oikeellisuus tarkistetaan rannekkeesta. Hoitaja kertoo potilaalle, miksi toimenpide tehdään
Tässä tapauksessa kestokatetri poistetaan suunnitellusti leikkauksen jälkeen. Hoitaja selvittää, onko potilas tehnyt jo itsenäisesti alapesut. Potilaalle kerrotaan toimenpiteen kulku ja kysytään, onko hän toimenpiteeseen suostuvainen. Toimenpidettä ennen ja toimenpiteen aikana hoitaja pitää potilaan ajan tasalla toimenpiteen kulusta. Tämän jälkeen hän desinfioi kätensä uudelleen ja kerää katetrin poistoon tarvittavat välineet apupöydälle. Toimenpidettä varten hoitaja tarvitsee tehdaspuhtaat käsineet, saniteettisuojan, 10 ml ruiskun, harsotaitoksia ja roskapussin tai vuoteen lähelle siirrettävän roskakorin. Hoitaja varmistaa sermien avulla potilaan intimiteettisuojan. Hän säätää vuoteen ergonomisesti oikeaan asentoon ja desinfioi kätensä. Tämän jälkeen hän pukee tehdaspuhtaat käsineet ja avustaa potilaan hyvään asentoon katetrin poistoa varten. Potilaan jalkojen väliin laitetaan saniteettisuoja suojaamaan vuodetta. Seuraavaksi hoitaja ottaa 10 ml ruiskun, kiinnittää sen napakasti ja antaa pallongin tyhjentyä omalla paineellaan ruiskuun. Tämä vähentää kivun riskiä. Mikäli pallonki ei tyhjene omalla paineellaan, pallonkiin jäänyt neste varovasti vedetään ruiskuun. Ennen toimenpiteen aloitusta hoitaja on selvittänyt potilastietojärjestelmästä, kuinka paljon pallonkiin on laitettu nestettä katetroinnin yhteydessä. Tässä tapauksessa se on 5 ml. Hoitaja kertoo potilaalle, että poistaa nyt katetrin virtsaputkesta. Hän vetää katetria hitaasti ulos ja tarkkailee samalla potilaan reaktiota. Jos katetria poistettaessa potilas tuntee kipua, on pallonkin voinut jäädä vielä nestettä. Tällöin vetäminen lopetetaan heti ja poistetaan loput pallongin nesteestä. Mikäli katetri tuntuu olevan jumissa, voidaan virtsaputkeen ruiskuttaa purtekeeliä ja pyöräyttää katetria hellävaraisesti muutaman kerran. Tärkeää on kuitenkin muistaa, ettei katetria saa koskaan poistaa väkisin. Kun katetri on saatu kokonaan pois, hoitaja käärii poistetun katetrin toisen käsineen sisään ja heittää sen tyhjän virtsankeräyspussin kanssa roskiin. Tämän jälkeen käyttäen kättä, jossa on vielä hanska, hoitaja pyyhkäisee virtsaputken suun kuivalla harsotaitoksella ja poistaa saniteettisuojan. Sitten hän poistaa toisenkin käsineen. Desinfioidessaan käsiään hoitaja käy potilaan kanssa läpi toimenpiteeseen liittyvät tuntemukset. Potilasta on hyvä myös ohjeistaa kertomaan hoitajalle mahdollisista oireista, jota katetrin poiston jälkeen saattaa ilmetä pääsääntöisesti kahden seuraavan vuorokauden aikana. Näitä oireita ovat muun muassa kipu virtsatessa, virtsanpidätyskyvyttömyys, suuri virtsaamistarve, suuri virtsaamistiheys, epämukavuuden tunne tai virtsaumpi. Lopuksi potilas autetaan hänen haluamansa asentoon. Tässä tapauksessa puoli-istu vaan asentoon selälleen. Toimenpiteen jälkeen potilaskertomukseen on kirjattava tehty toimenpide, potilaan reagointi katetrin poistoon, ongelmat katetrin poiston aikana, katetrin poistajan nimi ja katetrin poiston jälkeinen ensimmäinen virtsaus.